Näin tultiin mäki alas. Miten meni? Noin niin kuin omasta mielestä. Jalat ei oo poikki ja sukset ei oo poikki, niin... Karhujuomalammella. Päivätupa. Ensimmäinen hiihtoetappi hiihdetty. Lähdettiin Luontokeskus Naavalta ja siitä rinnettä ensin ylös rinteen reunaa pikkusen matkaa ja sitten päästiin tonne metsään ja siellä sitten 5 kilometriä ja nyt tultiin tähän Karhujuomalammen autiotuvalle. Syötiin lounasta, vähän teetä ja vähän lämmitellään ja kuivatellaan ja sitten jatketaan tästä Huttulomalle. Huttuloman tuvalle vai laavulle. Siellä taisi olla päivätupa kanssa. Vai oliko jopa autiotupa? Joo. En ole ihan varma, mutta laavu tai tupa. Pikkusen haasteita Ahkion kanssa, mutta yllättävän hyvin 2,5 tuntia hiihdettiin tähän ja Joo. yllättävän hyvin se meni. Oh. Meillähän on siis käytössä tommoset 80-90-luvun vanhat slalomsukset, joihin laitettiin eräsiteet kiinni. Ostin 5 eurolla romukaupasta sellaiset ja annettiin niille uusi elämä ja nyt ollaan sitten niillä matkassa tällä kertaa. Hyvin on palvellut kyllä, ollut tosi hyvät sukset. Juu, ja skinit on pohjassa, niin pääsee ylämäkeenkin. Ja kantikki on tullut jo tarpeeseen, kun pitänyt vähän aurata tuossa yksi vähän jyrkempi alamäki, kun ei osaa laskea suksilla. Yes. Eli siis lähdettiin Naavalta, lähdettiin rinteen vierustaa tuolta ja sitten Kultakero eli ykkösen takamaastossa Karhujuomalammelle. Siellä lounas, liian kevyt sellainen, vähän huudeli. Se oli 2 tuntia, 2,5 tuntia, 5 kilometriä. Sitten sieltä tultiin Noitatunturin takamaastossa ja Laakakeron ja Peurakeron takamaastossa
tai itse asiassa melkein huipulla asti käytiin puuttomalla vyöhykkeellä sitten Huttulomalle. Ja se oli sitten 4,5 tuntia. Sama matka. Käytännössä juomatta ja syömättä. Joo, ei pystynyt. Tuo rupesi sitten just ennen kuin me mentiin tuonne puuttomalle alueelle, niin tuli se lumisade ja hirveä tuuli, niin ei siinä pystynyt pysähtyä mitään. Ja Whiteoutissa vedettiin tosi hankala oli navigoida siellä. Ja nyt ollaan Huttulomalla. Tästä piti jatkaa vielä matkaa Kapustalle päin. Meillä oli teltta mukana, että oltaisiin jääty johonkin tonne Huttutunturin jälkeen niin kuin ennen Kapustaa, mutta tai Kapustalle. Mutta ei me jakseta lähteä. Pimeys yllätti retkeilijän ja hiihtäjän ja nyt me jäädään Huttulomaan yöksi ja aamulla aikaisin lähtö ja 4,5 tunnin setti oli kyllä 10 kilometriä Ahkion kanssa vei kyllä mehut tänään. Joo. Ja vei kyllä mehut niin paljon, että ei kyllä jaksa telttaillakaan. Että... Ei, kyllä me jäädään tänne autiotupaan nyt. Mutta autiotupaan jäädään vaan ja ainoastaan sen takia, että me ehditään sitten Kuukkelille huomenna. Koska meillä menisi aikaa tehdä telttapaikka ja sitten purkaa leiri aamulla. Meidän pitää lähteä aamulla, 6? Aikaisin. Meidän pitää päästä ensin Kapustaan. Sinne on aika korkeana. Me noustaan tonne Huttutunturin päälle ja sieltä me lasketaan. Aika jyrkkäkin mäki. Ja sitten tästä tulee kans niinku aika jyrkkää nousua. Täällä. Ja se on sitten nyt me lasketellaan varmaan niinku Kapustan tonne sitten alle. Ja se on nyt suurin piirtein sama matka sitten. Se on 4,9 kilsaa, joo. Karhujuomalammelta tänne. Et siitä tulee varmaan semmonen 5 tunnin setti. Ja sitten siellä lounas, nopee. Ja sieltä sitten pitäisi jatkaa vielä Kuukkelille, missä me ollaan varattu se tupa. Toinen 5 kilometriä. Ja me haluttais olla siellä Kuukkelilla niinku ajoissa. Niinku 2 aikaa olisi kiva, 3 aikaa on ihan jees, 4 aikaa on ihan viimeistään. Et me ehditään lämmittää sauna. Siinä kestää varmaan aika kauan, että se lämpenee. Kyllä. Nyt nukkumaan. Iltapalaa vielä vähän. Joo. Ja sitten nukkumaan. Huomenta Huttuloman tuvalta. Kello on 5 aamulla ja pitäisi lähteä hiihtämään kohtapuolin. Tuo voikin sen verran sulanut, että se levittyy. Ahki on pakattu. Kapusta tuolla suunnassa 5 kilometriä. Vähän nousuu, vähän laskuu. Saattaa tulla haastava ton Ahkion kanssa, mutta nyt lähdetään yrittämään.
hiihdettiin käytännössä 5 kilometriä Huttulomalta Kapustaan autiotuvalle, missä ollaan nyt. Ja käytännössä koko matka oli umpista. Joo. Meillä meni 3 tuntia siinä. Ahki jokas vähän haastavia niitä mäkiä. Mutta ihan jees. Siis tää oli niin kaunis kyllä. Ihan luonnonpuisto näytti niinku kyllä parhaat puolensa nyt. Tällä pätkällä oli kyllä tosi kaunista. Aurinko paistoi. Tosi kaunista. Ja voin kertoa, että hernekeitto ei ole koskaan maistunut näin hyvältä. Ai että. pussi ruokaa. Ja sitten olisi vielä 5 kilometriä tuosta.
slalompukset palveli meitä hienosti ja toi koko matkan Pyhältä Luostolle. Ja nyt odotellaan täällä sitten skibussia. Päästään takas Pyhälle ja autoon.